Hei, mä oon Sari Karlsson ja tuun SOS-Lapsikylä-säätiöstä tuolta Kaarinan SOS-Lapsikylästä. Ja olen tullut tänne tuomaan oikeastaan viestiä meidän asiakkaiden kokemustiedosta. Siis SOS-Lapsikyli on 7 toimipistettä Suomessa ja keskustoimisto. Ja meillä on vuonna 2016 ollut sijaishuollossa lapsikylissä ja perhehoidossa niin yhteensä noin 211 lasta. Semmoinen konteksti. SOS-Lapsikylässä on vahvistettu lasten osallisuutta ja vaikuttamismahdollisuuksia, ja sen kautta on ollut tarkoitus lisätä lasten hyvinvointia ja aktiivista roolia sijaishuollon aikana. Sain olla mukana tällaisessa työryhmässä, joka aloitti työskentelyn vuonna 2013 ja kartoitti lasten osallisuuden kokemuksia. Tutustuttiin tutkimuksiin, opinnäytteisiin ja sitten tehtiin myöskin kysely sijaishuollon lapsille. Ja näiden kautta nousi esille sellaisia asioita, joita lapset pitävät tärkeinä ja mitä he toivovat meiltä aikuisilta. Siinä kyselyssä selkeästikin näytti tuloksissa siltä, että siellä kotitasolla lähellä sitä perhettä ja niitä lähimmäisiä aikuisia, niin siellä osallisuus toteutui lasten mielestä tosi hyvin. Mutta sitten tämä asiakkaana oleminen ja kaikki ne palaverit ja areenat, jossa lasta pitäisi edustaa niiden hoitavien aikuisten ja myös lasten oma ääni pitäisi tulla kuuluviin, niin se selvästikin oli sellainen asia, mikä ei lasten mielestä ollut oikein oikealla tolalla. Ja oikeastaan lasten mielipiteistä ja ajatuksista me koottiin tällainen valtaistuimella vaikuttamassa kokouskäytännöt opas. Siinä on ihan lasten ehdotuksia ja ajatuksia siitä, että mitä meidän aikuisten tulisi huomata ennen kuin on joku asiakasneuvottelu, miten jutella niistä asioista ja kerätä sitä tietoa, kun lapset on kaikki yksilöitä ja se, että millä tavalla he tietoa tuottaa, niin se on yksilöllistä. Ja sitten mitä itse niiden palavereiden aikana, miten voisi tukea ja auttaa, jos jännittää, jos rupeaa hermostuttamaan ja vaikka ei pysty jatkamaan, niin voidaanko pitää tauko, miten me voidaan tukea ja sopia siitä etukäteen, että lapsilla on turvallinen olla siellä. Ja sitten monta kertaa, kun palavereissa on paljon aikuisia, vieraitakin kasvoja lapselle, niin myöskin sen yhteisen palaverin jälkeen, että kuka selittää lapselle ihan oikeasti, että mitä tässä nyt päätettiin ja mitä niille asioille nyt tämän jälkeen tapahtuu, että kuunneltiinko mun toiveita vai ei. Siellä nousi oikeastaan 5 pääteemaa, mitä lapset tuotti, mitkä heidän mielestään on tosi tärkeitä. Ja luottamus oli sellainen ehkä suurin. Sen lisäksi kunnioitus, puhuminen ja yhteinen keskustelu, kuunteleminen ja kuuleminen ja kiitoksen sanominen. Se kannustaa lapsia ja vaikka jollain tavalla he sen tietääkin, mutta se tsemppaa ja auttaa heitä. Työryhmä laati suositukset työskentelynsä päätteeksi ja me koottiin se tämmöiseksi osallisuuden lupausjulisteeksi. Tehtiin siitä semmoinen markkinakortti ja sen lisäksi iso juliste, joka sitten meni jokaisen lapsikyläkotiin. Ja siinä osallisuutta kuvataan Sierin porrasmallin mukaisesti. Ja se siis tarkoittaa SOS-Lapsikylän aikuisten roolia suhteessa lasten osallisuuden mahdollistamiseen. Tässä on nopeasti tämä Sierin porrasmalli, missä on 5 tasoa ja sitten niitä asioita tarkastellaan valmiuksien, mahdollisuuksien ja velvoitteiden kautta. Ja tällainen se on ja näitä on kyllä saatavissa. Esimerkiksi lastensuojelupäivillä on jaossa meidän standilla. Lapset on kääntänyt nämä aikuisen lupaukset sitten. Me työskenneltiin lasten kanssa ja kyseltiin, että mitä he ymmärtävät, että ymmärtääkö he meidän kieltä ja sitä, mitä me kirjoitetaan ja mitä me niillä asioilla tarkoitetaan. Ja tässä julisteessa sitten on se, miten lapset on sen ymmärtäneet, niin he on kääntänyt sen omalle kielelleen. Sitten, että miten nämä asiat sais oikeasti sit elämään sinne lasten arkielämään. Tehtiin tämmöinen hanke, se liittyi minun opintoihini. Vuonna 2015 keväällä jokaisen SOS-Lapsikylän toimipisteeseen perustettiin tämmöinen kehittäjänuorten ryhmä. Kutsuttiin lapset sinne ja haastettiin heidät työskentelemään hyvin eri tavoin, heidän omilla tavoin näiden osallisuuslupauksen teemojen kanssa.
käytettiin draamaa, käytettiin yksilötyöskentelyä, pienryhmiä ja sitten isoa ryhmätyöskentelyä. Lapset oli näissä ryhmissä niin 7-20-vuotiaita, mutta pääosa heistä oli 12-18-vuotiaita. Ja sitten ryhmien koot vaihteli, eli 5-16. Maksettiin ihan oikea kokouspalkkio osallistumisesta ja sen lisäksi sai vielä tämmöisen leffalipun ja leffakarkit. Ja joka kerta meillä oli tarjolla hyvä ruokaa. Et esimerkiksi Kaarinassa meillä oli yksi meidän nuori, joka opiskeli kokiksi, niin hän valmisti ruuat joka kerta meidän illan ryhmiin ja sai siitä sitten taas itsellensä hyvää kiitosta ja myöskin palkkaa. Tässä on meidän ryhmästä yksi tämmöinen kuva. Lapset kommentoi sitten näitä asioita. Mä voisin valita näistä slaideista ihan muutaman esimerkin, jotta tämä mahtuu tähän 10 minuuttiin. Toi henkilökohtaisen ajan lisääminen oli tärkeä, ihan sama mitä Samira toi tuossa, että aina siinä isossa porukassa ei ole helppo kertoa niitä, vaikka semmoisia asioita, mitkä harmittaa ja mitkä on huonosti. Ja myöskin mun mielestä toi oli aika ravisuttava, että aikuiset kuulevat herkemmin pahan kuin hyvän ja niihin tilanteisiin puututaan, mutta sitten jos menee hyvin, niin ei sanota mitään. Tuemme lapsia mielipiteiden ilmaisemisessa. Luottamus nousi siellä oikein suureksi. Sitten lapset hyvin viisaasti sanoivat, että lapset tietävät ja osaavat monia keinoja, joilla voi ilmaista ajatuksiaan, mielipiteitään ja tunteitaan. Mutta keinot on kuitenkin heidän mielestä hyödyttömiä, mikäli aikuisilla ei ole silmiä, korvia tai sydäntä tunnistaa sitä oikeata hetkeä. Että milloin on hyvä puhua. Ei ole vain rakenteessa oleva palaverin paikka tai muu. Se voi olla ihan saunan lauteilla ajaessa jonnekin harrastukseen tai että pitää olla tuntosarvet ojossa, jotta tietää. Otamme lapsen näkemykset huomioon. Esimerkiksi tällainen kertoo jostakin. Mielipiteeni otetaan puoliksi huomioon. Minulle ei kerrota, jos toiveeni toteutuu tai ei, ellen kysy asiaa erikseen. Eli ei nähdä niin kuin tarpeelliseksi välttämättä niin kuin selittää ja selventää lapsille asioita, vaan heidän pitää sitten niin kuin jaksaa olla aktiivisia. Aina heistä jaksa olla. Lapset toivovat, että asioita käsitellään yhdessä ja suunnitelmia tehdään yhdessä. Edellytyksenä on tarpeeksi yhteistä aikaa. Otamme lapset mukaan päätöksentekoon. Lapset saavuttaa osallisuuden kokemuksen osallistumalla myös pieniin arjen asioihin ja ne yhteiset kohtaamiset esimerkiksi retkillä ja semmoisessa tavallisessa arjen tekemisissä, niin ne on yleensä hedelmällisimpiä niillä keskusteluilla. Ja sitten säännöistä puhutaan yhdessä lasten mielestä ja kun sitä tehdään, niin se lisää sitoutumista. Et ei vaan tule valmiita päätöksiä ja sääntöjä, vaan niistä on saatu jutella yhdessä ja kertoa mielipide. Sitten on tämä ylin taso, jaamme lasten kanssa valtaa ja vastuuta. Lapset toivoo, että heitä kannustetaan oman mielipiteeseen ja luottamusta he myöskin toivoo. Jokainen lapsi tulisi nähdä erityisenä ja vaikuttamisen ja päätöksentekoon tulisi saada osallistua itsellä sopivalla tavalla, iästä riippumatta. Ja ne ei tarvitse olla sellaisia virallisia juttuja, että kaikilla tehdään asiat samalla tavalla, vaan ihan se paikkakin, missä niin kuin asioista keskustellaan, missä palavereita pidellään, niin se voi olla hyvin tärkeä lapselle, että mikä on se paikka, että hän kokee itsensä turvalliseksi. Sitten täällä oli näitä toiveita. Henkilökohtaista aikaa lisää, aikuinen kuuntelee lasta ja että asiat otetaan oikeasti vakavasti. Ja sitten saada lapselle ja aikuiselle molemmille sellainen kokemus, että he on samalla puolella, ei vastakkain. Tasa-arvoinen kohtelu on tärkeää ja lapset todellakin toivovat, että niistä säännöistä keskustellaan. Se lisää sääntöihin sitoutumista. Yleensä aikuisilta erilaisissa tilanteissa muuallakin kuin sijaishuollossa, ketkä tekee lasten kanssa työtä, niin rauhallisuus oli tärkeä. Kannustaminen ja siihen, että oma mielipide saadaan oikeasti esille ja kiittäminen ja kannustaminen. Tämä oli jostain meidän työskentelykerrasta. Ja tämän kautta me ollaan huomattu, että lapset on todellakin valmiita kertomaan omia mielipiteitään kokemuksista ja tekemään yhdessä aikuisten kanssa kehittämistyötä. Ja se tarkoittaa kohtaamista, dialogia ja osallisuutta.
Lapset toivovat kehittämisen rakenteita, tilan, ajan ja paikan. Aikuisten asenteilla on iso merkitys tässä lasten osallisuuden kokemuksen aikaansaamisessa ja lisäämisessä sijaishuollon aikana. Eli siinä tulee arvot hyvin vahvasti kysymykseen. Ja asenteiden tasolla työskentelyä on syytä jatkaa ja kutsua aikuisia tutkimaan rohkeasti omia työskentelytapoja ja niiden pohjalla olevia käsityksiä. Ja ajattelen, että tämän päivän teema on tämä yhteistoimijuus ja yhdessä ratkaisuja etsimään, niin loistavia asiantuntijoita on nämä lapset. Kiitos.